My precious. Kohon. Minun tuolini. Vihdoin löysin sen. Hei, mitä sä oikein teet? My precious. Ei, kun mä tarviin ton tuolin nyt oikeesti. Meiltä puuttuu yksi tuoli isosta salista tylypahkassa ja Ron joutuu syömään seisaltaan. Mm. Et hän saisi olla tästä sarjasta. No just nyt tarkkoja ollaan, niin et ole kyllä sinäkään. Mm. Mitä sä täällä teet? No mähän just kerron. Sinä, vaan hän. Kuka sä oot? Miten niin? Mä oon Christian Grey. Multimiljonääri, parafiilikko ja tunnettu sodomiitti. Hui nyt. Alkoi jomottaa, mutta ei arvessa. Mut miten sä liityt tähän genreen? Mitä sä tarkoitat? 50 Shades of Grey on tämän vuosituhannen myydyin fantasiakirjasarja. Mä toteutan kuule poika naisten ja miesten fantasioita päivät pitkät. Miksei myös muiden? Kas, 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 kas. Hei, nyt lopeta. Ei, ei, siis ei, ei. Tää ei oo sellainen fantasiasarja. Tässä on niinku enemmän miekkoja ja jousia ja sauvoja. Joo, ei mikään ongelma. Ei, ei kun niinku lohikäärmeitä, peikkoja. Sit mä oon väärässä paikassa. Mut hei, odota, odota. Sä oot aika riskinnäköinen kaveri. Voit sä auttaa mua kantaa tää tuoli tonne tylypahkaan? Tylypahkaan. Ole hiljaa nyt. Eläkääpä viekö tuoliaani. Äläkääpä viekö tuoliaani. Ha! Gandalf! Ei! Mitä Gandalf tekee täällä? Ei! Siis, miksi ette kertonut, että täällä on Gandalf harmaa? Ei! En ole Gandalf, en ole velho. Eikö tää nyt ole aika selvää, että mä oon Väinämöinen? Gandalf! Ei! Gandalf! Ja sen lisäksi, että te nyt pöllitte tota mun tuolia, niin te ootte pöllinyt kaikki ideat tästä mun eepoksesta teidän sarjoihinne. Hei, mä voin kertoa, että 50 Shades of Grey ei perustu Kalevalaan. Perustuupas. Tietäisitpä vaan, mitä Lemminkäinen teki äitinsä kanssa. Ah, kas, kas. Mitä Lemminkäinen teki äitinsä kanssa? En mä tiedä, en mä lukenut kuin yhden luvun, enkä jäänyt koukkuun. Hei, mutta älkää viekö sitä, tai muuten minä laulan teidät suohon. Nytpä laulan teidät suohon. Nyt eipä se taiakaan toimia. Ja lähin suon rastilaan.